niin, nyt on käyty eikä rokote ottamassa tämmönen komirnaty. Huippaa vaan helvetisti. Muuten ei mitään sivuoireita. No, eiköhän nekin oireet lähde pois. Toivottavasti ei muuta ala tulemaan. Mutta vähän heikko olo, mutta se on kuulemma ihan normaalia. Jees. Kyllähän tuo pisti väsyttämään tuo koronarokote. Ja tunnin mä nukuin tuossa olohuoneella, kun kävin siinä. Ja sitten se sitten vähän rauhoittui, kun sai syötyä ja juotua paremmin. En ollut kuin aamupalan vetänyt ja sitten menin sinne koronapiikille, niin tuli sivuoireita sitten, että särkee vieläkin kätteen kovasti ja sitten se huimaus ja semmoinen yökötys oli aika kauva. Sitten se vaan tulee tämmöiseksi ihmeen väsymykseksi. Voi myös tää hellekin vielä sitten edes auttaa sitä väsymystä, mutta se hoitaja ainakin sanoo, että semmoinen heikotus, huimaus ja huono olo ja väsymys on ihan normaalia.